Hei, se on Sakki Plestilä taas ja tervetuloa uuteen sarjan pariin. Ai niin, kyllä mä luulen, että mä teen tästä sarjaa. Random pelit sarja. Wuhuu. Koska mulla ei ole mitään ideaa, mistä mä kuvaan videota, niin miksi se olisi hyvä idea kuvata monesta asiasta videoita? Yksittäisiä. Tai no, saa nähdä. Mut Geometry Dash Lite. Kaikki kyllä tietää, mikä on Geometry Dash varmaan. Sellainen rakepeli, jossa kaikilla menee hermot ja varmaan vähän tunnetaan, mikä Getting Overitti, mutta muuten. Tämä on tosiaan lite, eli tässä ei, mä en pysty menemään muiden tekemiä kenttiä, mutta mennään tänne. Ja kuten näette, mä oon vähän pelannut näitä. Tällä. Et ihan pikkasen niitä on mennyt läpi. Video jo minuutti. Oh no. Niitä on jäljellä tämän verran. Mä ajattelin nyt kuvata ihan randomisti näitä kenttiä, mitä mä oon läpässyt tai mitä en oo läpässyt, mutta ekana voitais mennä Time Machine. Eli tämän pelin idea on tällainen. Huu. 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 Puhuminen tässä pelissä on kauhean hyvä idea, mutta kyllä se nyt tässä tilanteessa. Yritetään kolme yritystä tätä kenttää, missä mä oon jumissa. Noniin. Saisinko edes uuden ennätyksen videon sisällön takia? Kontenttia. Kontenttia. Ui! Mä saan jotenkin tää alun ulkoa. Noniin, nyt meni jouduksi. Tän takia tän ketän nimi on aikakone, koska mä menen vähän niinku ajassa taaksepäin. Noniin. Älä kuule, älä kuule, älä kuule. Noniin, hyvä, hyvä. Hyvä, noniin, hyvä. Meillä ihan hyvin menee. Noniin. Ui. Jaa, siihen mentiin. Yksi yritys vielä. Koska mä haluan mahdollisimman monta eri kenttää tähän. Täällä on myös hyvä musiikkitausta. Mä en tiedä, onko toi copyright-musiikki, mutta ei sillä mitään väliä, kun mulla on mainoksia, mutta nauttikaa musiikista. Niin, boing, boing. Iik. Noniin. Olis niin, mä olisin kyllä valmiin. Mä en tiedä, leikkaan tätä videoa, koska mä en editoi sillä sovelluksella, millä mä editoin. Niin editoin videoita, mutta yleensä mä vaan paussailen videota. Se ei ole kauhean hyvä idea. No. Noniin, mene, hui. Mennään yläkeen kautta, hui, noniin. Jos nyt päästäis pidemmälle. Iik. Iho. Tuli lähellä, noniin. Nyt mä muistan kyllä, miten tää etenee. Mitä? Mua hävettää liikaa. Mennään stereomatisiin, tää ainakin menee läpi. Täällä on niitä klassikkomusiikki. Ne, ketkä sanoo, että tää on hankala kenttä, ne on väärässä. Jos mä en nyt pääse tätä kenttää läpi, mä en antais ikinä itselleni anteeksi, koska mä oon vetänyt tästä niin paljon hankalampia kenttiä monesti läpi. Täällä on niin tämmönen jumppamusiikki. Yka, yka, yka. Noniin. Sitten tulee, wuu, ensimmäinen lentämiskohta. Noniin. Sitten alas. Ylös, keskelle siis oikeastaan. Ylös. Tässä ei oo mitään hankalaa tässä kohtaa. Noniin, mene. On hyvä. Sitten tosta. Lyön pääni katto. Otan tuon koliko ihan huvin vuoksi. Ding, ding. Wow. Jos mä en oikeesti pääse tätä läpi, mä en ikinä itselleni, niin anteeksi tätä. Mua hävettäisi liikaa pelata tehdä tätä videoa. Hui. Noin kolme hypyttä on mulle ikävi. Niin. Juhu. Kenttä on näin ihan vähän jäljellä. Wow. No niin, hyvä. Ui, noi on pelottavia. Noniin, ihan loppua viedä. Niin. Ai niitä jatkuu vielä lentokohdalla, ai. Enää tosta keskeltä, ylös. Noniin, hyvä, se oli siinä, eikö ollutkin. Jalaa! Troppi, oliks ton nimi Troppi ton portaali? Ainakin niin mä muistisin, se on Troppi. No. Oho, mainos. Hienosti meni. Eikö se posennu video? Ei, hyvä. Mennään back on trackiin nyt. Ane. Tätäkään mä vielä ihan antaa anteeksi, jos mä tää hävisin. Tääkin on aika helppo kenttä. Boing, boing, boing. Toi on ovelasti tehty noin. Me hyppytään me tehty. Nyt on kun on jumppamusiikki täällä. Tuli se mun ääni kuuluu tarpeeksi kovaa. Jompikumpi ei kuitenkaan tarpeeksi kovalla. Noniin, hypätän tossa. Easy. Mitä hankalaa on? Hyppyjä vaan ja hyppyjä. Noniin, boing. Noniin. Ui.
Ei oo mitään hankalaa. Puolisvessa kenttää nyt. Ja nää lentokohdat tulee vasta hankaliksi joskus myöhemmin. Ei näkään vielä tässä vaiheessa, missä mä oon tässä tätä peliä, niin ei oo kauhean hankalia. Mut easy. Vois yrittää kerätä kolikoita, mut en mä tiedä missä ne on. Hihi. No niin, perusyppy. Ei mitään hankalaa. Bojoing, bojoing. Bojoing. No niin. No niin, siitä hyvä. Tähän pitää keskittyä niin paljon. Oikeastaan mun ei tarvitse keskittyä näihin kenttiin niin paljon. Koska nää on aika helppoa. Hui, mä voisin hävitä tossa kohta. Aah. Niin. Game over. Te ette nähnyt, te ootte nähnyt tota. Mä olen kentän tuli vikassa hypyssä. No on sitten poltergeist. Täällä on kun on tämmönen musiikki. On niin boing. Eli tässä kentässä tuli tommonen keltaiset tommoset hyppijutut. Tai siis ei tommosia bongahdusjuttuja, mutta tollasia, missä kohtaa pitää painaa. Mä tosiaan pelän tätä puhelimella. Niin, Mä tykkään tän pelin musiikista, ne on oikeesti yllättävän hyvin. Oi oi. No niin, sinne. Tossa kohtaa tulee tonne tyrn tyrn. Oho, nyt ollaan avaruudessa. Oi nyt tää musiikki on ihan kuin Undertaleissa nyt. Oi oi oi, tää on kaunista musiikkia. Koska Undertale on tosi hyvä peli. No niin. Kannattaa mennä kattomaan. Undertale. Tässä alkaa pikkuhiljaa tulla vähän paineita. No niin, siitä. Miten toi kolikko pitäis hakea? En mä tiedä. Boi, boi. Mulla on pieni havaistus, miten se kolikko pitäis saada. Ui, ui, ui. Miten tää kenttää vieläkin näin paljon jäljellä, no niin. Kyllä tää menee läpi. Ei mitään hankalaa, niinku ihan susi helppoa. Mä en tiedä mistä toi sanonta tulee. Noin, mennä. Boom. Let's go. Ja ketkä sanoo, että näkee, että on hankalia, niin ei ole. Ja unohtakaa se mun äskeinen kuulemma, se oli niin nolosti tehty. Juhuu, droppi! Ainakin mun käsittääks noin droppeja. Level complete, woohoo! Ei mainoksia. Hyvä. Paljon video on nyt? 7 minuuttia. Oi, oi, ei mitään. Tryout. Ton unohdatte. Mä en voi sallia, että muistatte tuon äskeisen. No ei mitään. Mikä tää kenttä on? Mä en edes muista koko kenttää. Kai mä tänkin... kyllä mä oon täällä päässyt juju. Ei kun muuten vaan. Muuten vaan siinä 100%. Hui, ik! Mene. Hyvä. Tässä pelissä on aika jänneä musiikkia. Siis jokut musiikkia on ihan vammaisia, jokut on hyviä. Ai niin, tää kenttä oli... Eka kenttä, jossa tuli tämmöisiä ylösalas kohti. Niin. Wow, mun aivot ei ymmärrä tämmöstä. Ui, että tossa oli lähellä kusami. Mikä siinä oli? Mikä mainos toi oli? En mä tiedä. Video on nyt. Mä voisin tehdä jokaisen tämmöisen random pelivideosta joku suunnilleen 10 minuuttia. Täältä saa ikoneita. Ui, tää on muuten hieno. Voinko mä vaihtaa tähän väriä? Silmiä? Ei, hyi. Mä haluun valkoisen. Noin. Sitten... Tää on ihan hieno. Wow, mä voisin pitää tuon. Noin. Mennään vielä johonkin. Mennään Can't Let Go. Tää on aika hankala. Tässäkin... Oho, tuo on häsikaoto hyppää luuranko päällä. Tässäkin tässä mulla meni läpästä kokonainen päivä. Mä oon tosiaan vähän addiktoitunut tähän peliin. Tää on aika jännä. Mut samaan aikaan tähän sikaa ärsyttävä. Sit kun sä et osaa, niin sä rakettee sen niin paljon. Wow. Helppoa kuin geometrisessin läpäseminen. Noni, sinne. Iles, eteen, iles. Tää musiikki antaa jotain pientä rytmiä tässä pelissä. Eli niinku mitä pitäis tehdä. Kohta tulee ne sinne keltaiset hyppijutut. Noin, mä muistin. Kohta tulee uudelleen ne. Tän hypyn jälkeen. Juu, mä muistan tämän kentän niin hyvin ulkoa. Haaste, vedä silmät kiinni. En aio. Wow. Ihoi, meni vähän liian pitkäksi, juu. Noni. Ai niin, tää oli paha. Tää on paha kohta. Noni, siihen meni. Video on 9 minuuttia. Yksi vielä. Jumperia.
Mitä ei? Ois pitää hankalinta kenttä. Theory of everything. Wow. Wow, wow, wow. Oh. Vitsi, mä vedän hyvin. Pidäks mä vedän uutta ennätystä? Se oli mun uusi ennätys, ihu. Sitten vielä Clutterfunk. Au, tää on outoa silmille. Ah, no niin, tonne. Kling, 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 kling. Mikä toi oli? En mä tiedä. Mut ehkä siinä oli ihan hyvin. Mitä? Toivottavasti piditte tästä ensimmäistä random videopelistä, pelivideo. Nyt menee sanat niin sekaisin, mutta muistakaa tilata, jos tykkäsitte. Muistakaa laittaa tykkäystä, jos tykkäsitte, ja tilata, jos haluatte tilata. Niin. Se on niinku yksi nappi. Voitte painaa sitä. Tulee videoita vähän useammin. Niska. Joten, nähdään ensi kerralla. Moikka! Mä en sano mitään. Moikka! Miksi mä saan lopettaa?